Mikä se siinä vilahti? Oliko se ratikka, kaupunkiratikka, pikaratikka vai pakko-ohjattu kiskoilla kulkeva laite? Ainakin se on linja 13, joka aloitti liikennöinnin Nihdin ja Länsi-Pasilan välillä elokuussa 2024. Kaupungin kaduilla ja kahvipöydillä on käynyt vilkas keskustelu linjan 13 syvimmästä olemuksesta. Onko se raitiotie vai pikaraitiotie? Tutkitaanpa asiaa hieman. Tervetuloa kaupungin raiteille. Linjan 13 olemuksesta on monia eri näkemyksiä. HSL kutsuu linjaa 13 virallisesti raitiolinjaksi tai lyhyesti ratikaksi. Toisaalta HSL luonnehtii uutta yhteyttä moderniksi kaupunkiraitiotieksi. Linjaa liikennöivän kaupunkiliikenneyhtiön edustaja kuvaili linjaa pikaratikan ja raitiovaunun yhdistelmäksi. Ja sitten taas Kalasatamasta Pasilaan rakennushankkeen sivuilla puhutaan ihan vaan raitiotiestä. Linjaa ei siis markkinoida pikaraitiotienä. Toisaalta tuntuu siltä, että sillä haluttaisiin tehdä pientä pesäeroa muihin kantakaupungin raitioteihin. Katsotaanpa, mitä pikaraitiolinjalla yleensä tarkoitetaan ja miten se eroaa tavallisista raitioteistä. Ensinnäkin kaikki pikaraitiotiet ovat raitioteitä. Pikaraitiotiellä on yleisesti viitattu raitioteihin, joiden suunnittelun laatutaso on korkeampaa kuin muilla raitioteillä. Niillä tavoitellaan vähintään 20 keskinopeutta, joka mahdollistaa pidempienkin matkojen kulkemisen. Tämä saavutetaan yli puolen kilometrin pysäkkivälillä ja mahdollistamalla raitiovaunun kulku pysähtymättä pysäkkien välillä. Asiaan kuuluu pikaraitioiden erottaminen ajoneuvoliikenteestä omilla kaistoilla tai erillisradoilla, jotka voivat olla myös tunneleissa. Toisaalta pikaratikkaa voi määritellä myös muilla tavoin. Erään HSL:n määritelmän mukaan pikaratikka on bussia suurempi, mutta metrojunaa pienempi kapistus. HSL:n konseptin mukaan pikaraitiotie myös vähentää tarvetta oman auton käytölle ja sillä matkustaminen tuntuu miellyttävältä. Lisäksi pikaraitiovaunut mainitaan kaupunkiraitiovaunuja suuremmiksi. Pystymmekö havaitsemaan pikaraitiotien ja tavallisen raitiotien välisiä eroja vertaamalla pikaraitiolinjaa 15 raitiolinjaan 13? Pikaraitiolinjan 15 ja raitiolinjan 13 infrassa voi pikemminkin havaita yhtäläisyyksiä kuin eroavaisuuksia. Molemmilla on vanhaa rautatien linjausta noudattava erillisrataosuus ja matka taittuu pääosin omilla kaistoilla katujen keskellä. Kuulostaa pikaraitiotieltä. Toisaalta molemmilla on myös osuuksia, joilla raitiotie jakaa kaistan autojen kanssa, kuten perinteisillä ratikoilla. Molempien ratojen varsilla voi myös havaita erityisiä raitioteiden nopeusrajoitusmerkkejä. Selkein näkyvä ero on liikennevalo-ohjauksessa, kun linjalla 15 on neliaukkoisia opastimia, jota linjalla 13 ei ole. Myös täällä Tampereen raitiotiellä on erillisrataosuuksia, omaa kaistaa kadun keskeltä tai sekaliikenneosuuksia. Ratikkaa kutsutaan täällä tosin ihan vaan virallisestikin ratikaksi, vaikka se on monelta osin hyvin samankaltainen kuin pikaraitiolinja 15. Sitten takaisin Pasilaan.
Entäs sitten vaunut? Tällä hetkellä raitiolinjalla 13 liikennöivät vihreät kaupunkiraitiovaunut. HSL on kuitenkin jo ilmoittanut, että pikaratiikkalinjalta 15 tuttuja isoja Arctic-vaunuja tuodaan myös linjalle 13, kunhan niitä saadaan lisää tehtaalta. Kaluston puolesta linjat ovat siis pian kirjaimellisesti identtisiä. Miksi linja 13 on siis raitiotielinja eikä pikaraitiotielinja? Siksi, että HSL on päättänyt niin. Linja 13 on päätetty niputtaa yhteen muiden kantakaupungin raitiotielinjojen kanssa, koska se liittyy suoraan muuhun raitiotieverkkoon ja se liikennöi kantakaupungin alueella. Linja 15 on sen sijaan perännetty erilliseksi pikaraitiotietuotteeksi. Sen suunnittelun rakentamisvaiheessa oli epäilemättä tarpeellista korostaa sitä, että nyt tehdään aivan jotain uutta ja erilaista. Useimmilla ihmisillä ei ollut omakohtaista kokemusta esikaupunkialueita palvelevista nopeista raitiolinjoista. Toistaiseksi ainoa pikaraitiotielinja 15 on fyysisesti erillään muista raitioteistä, joten erilliset brändit eivät aiheuttaneet vielä suuria käytännön ongelmia. Tilanne on kuitenkin muuttumassa nopeasti. Linja 15 saa seurakseen muita pikaraitioteitä, ja tällä kertaa sellaisia, jotka jakavat osan reitistä kantakaupungin raitiolinjojen kanssa. Miten erilliset ratikkatuotteet erivärisinä vaunuineen tällöin selitetään matkustajille? Ja entä ne pikaratikkavaunut? Näemmekö siis raitiolinjalla 13 turkoosin pikaraitiovaunun? Vai astuuko näyttämölle vihreäkeltainen X54? Onko Helsingin seudulla tulevaisuudessa 2 erillistä ratikkatuotetta? Vai päädytäänkö brändien yhdistämiseen? Loppujen lopuksi on kuitenkin saman tekevää, millä nimityksellä kutakin ratikkalinjaa kutsutaan. Tärkeintä on, että linja toimii ja täyttää tehtävänsä osana joukkoliikennejärjestelmää. Jos olette epävarma käyttämänne pakko-ohjatun kiskolla kulkevan laitteen nimityksestä, sanokaa sitä rohkeasti raitiovaunuksi. Pidetään kaupunkiraiteilla. Mikä siinä vilahti? Oliko se ratikka, kaupunkiratikka, pikaratikka vai pakko-ohjattu kiskolla